Mä oon Aino, mä oon kotoisin Kärkölästä ja mä käyn täällä Salpauksessa yhdistelmätutkintoa. Eli mä valmistun perustason ensihoitajaksi ja kirjoitan samalla ylioppilaaksi. Mä en ollut ysillä vielä ihan varma, että haluuks mä lukion vai ammattikouluun. Ja sit me sitä oponkaa pohdittiin ja se oli sitä mieltä, että mun kannattaisi lähteä kokeilemaan tätä kaksoistutkintoa. Ja sit mä kävin silloin kesällä ennen kuin mun opinnot täällä alkoi, niin semmoisessa infotilaisuudessa, missä kerrottiin sitten lisää tästä yhdistelmätutkinnosta ja se kuulosti aika hyvältä, niin päätin sitten lähteä kokeilemaan. No just niille, ketkä ei ole ihan varma, että haluuko mennä lukioon vai ammattikouluun, että haluaisi kuitenkin sen ylioppilastodistuksen, mutta sitten ehkä olisi joku ala, mikä vähän kiinnostelee, niin kannattaa lähteä kokeilemaan. Kyllähän aika paljon töitä ja aikaa vaatii ja läksyjäkin tulee aika paljon, mutta ei ole mikään mahdoton homma kuitenkaan. Toi opintojen yhteensovittaminen on kyllä sujunut tosi hyvin, että välillä menee useinkin tunteja päällekkäin, mutta sitten siitä kun vaan keskustelee opettajien kanssa, että miten ne voisi sitten hoitaa ja reippaasti ottaa asian esille, niin kyllä sit opettajat on tosi hyvin ymmärtänyt. Mutta oma toimisuutta se kuitenkin sitten vaatii ja pitää olla itse selvillä niistä aikatauluista, mutta sitten kun reippaasti vaan kysyy, niin kyllä ne asiat sitten selvii. Tarkoitus olisi jossain vaiheessa lähteä jatko-opintoihin, mutta vielä ei ole koulu tai ala ihan selvillä, niin ajattelin ensin mennä työelämään vähän katsomaan, että mikä kiinnostaa ja sitten vielä kouluun jossain vaiheessa. Mä oon Petri Nieminen, asun tällä hetkellä Nokialla, teen töitä automaatiotekniikan insinöörinä ja koulutuskeskus Salpauksessa mä opiskelin sähkö- ja automaatiotekniikkaa, eli valmistuin automaatioasentajaksi. Koulusta valmistumisen jälkeen mä hain siinä viimeisenä keväänä heti ammattikorkeakouluun. Sitten oli tietenkin noi pääsykokeet, insinööripuolella oli matikan ja englannin pääsykokeet. Sitten pääsin Tampereen ammattikorkeakouluun, joten muutin Tampereelle ja siellä meni sitten seuraavat 4 vuotta. Opiskelin insinööriksi ja tein automaatioasentajan töitä siinä opintojen ohessa ja valmistuin noin vuosi sitten ja nyt olen tehnyt vuoden insinöörin töitä. Matematiikan opinnot ainakin tällainen tekniikan alalla oli erittäin hyödyllisiä, että oli muutama kaveri, jotka teki tietenkin ammatillisen koulun puolella atto-opintoja, niin vertailtiin lukion lyhyen matikan opintoja ja attomatikan opintoja, niin se oli niin paljon laajempaa se lyhyt matikka, että en olisi ilman sitä lyhyttä matikkaa pärjännyt siellä ammattikorkeakoulun pääsykokeissa. Eli en olisi lähelläkään sitä, mitä nyt olen insinöörin töissä, että en olisi kouluun todennäköisesti päässyt. Englannin opinnot oli myös tosi hyödylliset, että nykyään niin kuin tekniikan ala kehittyy englannin avulla. Englanti on se universaali kaikkien käyttämä kieli. Jos pitää lukea jotain käyttöohjetta tai jos mun pitää löytää jotain apua netistä, niin mä haen sen englanniksi. En mä suomella löydä juuri mitään. Ja koska mä teen töitä kansainvälisessä yrityksessä, niin mä en voi Intiassa työskentelevälle kollegalle lähettää sähköpostia suomeksi, kun ei se ymmärrä siitä yhtään mitään, niin pakko käyttää englantia. Moi! Olen Pietari Paasonen, yhdistelmätutkinnon opinto-ohjaaja. Jos alat opiskella ammattiin ja valmistua ylioppilaaksi samanaikaisesti, Salpauksen yhdistelmätutkinto on juuri sinua varten. Ota minun yhteyttä, jos haluat tietää lisää, miten homma hoituu.